Tietotekniikka näkyy meillä Kuvittaan lukiossa koulun arjessa hyvinkin voimallisesti. Me olemme Suomen ainoa erityisen tehtävän saanut ICT-alaan erikoistunut lukio, ja sitä kautta tietotekniikka näkyy meillä arkipäivässä joka päivä, jokaisessa tilanteessa, kaikkien opiskelijoiden osalta. No, voisi ehkä nostaa pari asiaa, mistä olen erityisen ylpeä meillä Kupittaalla. Ensinnäkin tämä yritys ja korkeakouluyhteistyö, joka mahdollistaa tietotekniikan opiskelun lukioaikana jo korkeakouluissa ja myöskin lukiossa annettavan korkeakoulutasoisen opetuksen sekä sitten toisaalta aidon ICT-alan ympäristön harjoittelun yrityksissä ja sitten myöskin tämmöisiin projekteihin osallistumisen niin, että tämä yritysyhteistyö on meillä ihan arkipäivää. Mediateknisiä tiedotustapoja meidän talossa tietysti käytetään voimallisesti näitä meidän järjestelmiä, mitä on olemassa, eli tietysti Wilmaa ja Primusta ja tämän tyyppisiä. Koulun kotisivu päivittyy lähes päivittäin, eli me käytetään sitä aika voimallisesti. Sinänsä meillä on olemassa joitakin infomonitoreja ja muita, mutta niiden käyttö on jäänyt selkeästi vähän vähäisemmäksi. No, koulukiinteistöä suunniteltaessa tietotekniikka on tavallaan otettu aika kaksijakoisesti huomioon, eli mehän toimitaan tällä hetkellä kahdessa eri koulukiinteistössä tässä Kuvittaan lukiossa, ja tämä toinen koulukiinteistö, niin sanottu vanhempi koulukiinteistö, on 50 vuotta tai enemmänkin kohta jo palvellut ja aika lailla tiensä päässä, ja sinne kaikki suunnitelmat on tehty jälkikäteen, ja sitä kautta ovat tietysti vähän heikossa tilanteessa. Toisaalta sitten samaan aikaan meidän opetuksesta iso osa ICT-puolen opetuksesta on tässä Kuvittaan viereisessä talossa, eli ICT-talossa, joka on sitten uusi kiinteistö, jossa on kaikki korkealaatuista tietotekniikan opetusta Turussa antavat organisaatiot, eli korkeakouluja ja me, ja se on valmistunut 2005, ja sen suunnittelussa on tietotekniikalla ollut erittäin suuri painoarvo. Meillä ei ole lähdetty Kuvittaalla rajoittamaan sitä, että mitä saa oppitunnilla käyttää tai ei saa käyttää, ja sitä kautta käytettävien laitteiden kirjo on aika suuri. Tietokoneita on aika paljonkin käytössä, osa oppilaiden omia, osa koulun tarjoamia, sitten tabletteja löytyy jo jonkin verran, sitten kameroita, nauhureita, piirtolautoja, oheislaitteita, hyvinkin monennäköisiä, ja verkko sinänsä aika voimakkaana opetusvälineenä. Meidän koulussa on käytössä videokameroita, sitten on kuvauskurssilla peruskameroita, ja tietokoneita löytyy aika paljon, ja kaikkia oheislaitteita messissä. Mä käytän tietokoneita päivittäin töihin, ja sitten varmaan nyt tämä ajankohta sanotaan Facebookissa, on niin kuin pakko olla jatkuvasti, ja tietokoneet korvaa mun elämässä lehdet ja muut. Mä luen sieltä kaikki uutiset ja tapahtumat. Oppituntien kulku on muuttunut teknologian myötä aika voimakkaastikin joidenkin opettajien kohdalta. Toiset opettajat pysyvät hyvin perinteisessä opetusmenetelmässä, mutta osa on ottanut uudet välineet mukaansa, ja kosketustaulut, koneiden käyttömahdollisuudet, langattomat verkot, erilaiset oppimisalustat ja etäopiskelu, virtuaaliopiskelu, ne on osittain jo tämän päivän lukion arkipäivää, ja ne muuttavat kyllä hyvin voimallisesti. Tietysti viimeisimpänä ihan tämmöisenä isona muutoksena, että piirtoheittimiä ei enää ole, vaan on siirrytty dokumenttikameraan, joka on sitten huomattavasti monipuolisempi laite. Sitä on sitten opettajat käyttäneet vaihtelevasti. No, Kuvittaan lukiossa on siinä mielessä loistava tilanne, että Turussa on tämmöinen tietotekniikan opetuskeskus, TOP-keskus, joka sijaitsee fyysisesti tässä ihan samalla kampusalueella, ja TOP-keskus tarjoaa voimakkaasti erinäköisiä tietotekniikan koulutusohjelmia opettajille, lyhyempiä ja pidempikestoisia, ja tätä kautta kun ollaan samalla alueella, niin meidän opettajien on ollut hyvin helppo osallistua näihin. Tämän lisäksi on sitten tämmöisiä räätälöityjä koulutuksia sekä yksittäiselle opettajille että sitten koulukohtaisia koulutuksia, joissa on sitten meidän omissa tiloissa asioita katseltu aika laillakin yhdessä. No, tänä päivänä Turussakin
puhutaan tuollaisesta vähintään 350 opiskelijan lukioista ja sitten meilläkin muutosprosessi työn alla, että tulemme olemaan jatkossa semmoinen 550 opiskelijaa käyttävä oppilaitos ja sitä kautta tällaisen suunnitteluun on aika paljon, se ei onnistu enää kynällä ja paperilla ja meillä on toki nämä oppilashallintojärjestelmät, mutta myöskin koulujen välinen yhteistyö on aika voimakasta. Että meiltä käy päivittäin opiskelijoita ja muualla ja silloin tämmöisten lukujärjestysten yhteensovittaminen on tärkeä asia. Sitten tiedotuksen saralla niin sekä koteihin että opiskelijoille että myöskin niille opettajille, jotka ei päivittäin talossa ole, niin siinä on ihan oma työnsä ja siellä sitten käytetään erinäköisiä alustoja ja tiedotuskanavia. Jos pitäisi valita kolme paikkaa, missä moderni teknologia meidän talossa erityisesti näkyy, niin tietysti me voitaisiin ajatella, että se, missä sitä opetetaan voimallisesti, on meidän ICT-talon mikroluokat. Niistä olen aika tyytyväinen niiden kalustukseen ja varustukseen. Sitten ehkä olen erittäin tyytyväinen myöskin siihen, että siihen välineistöön, mitä me voidaan lainata opiskelijoille oppituntien aikana tai jopa mahdollisesti kotona, eli tämmöinen irtokalusto, mikä on liikuteltavissa ja se on onnistunut aika hyvin. Ja sitten sellainen, mitä ei voi nähdä, mutta joka voidaan kokea helposti, on tämä meidän turkulainen ylpeys Sparknet, joka kattaa meidän kaikki koulukiinteistöt ja myöskin huomattavan määrän Turkua ja muitakin suomalaisia alueita, yli 2000 tukiasemaa tällä hetkellä. Ja kaikki meidän opiskelijat saa niihin ilmaiset tunnukset. Tätä kautta niin kuin tämmöinen koulun ulkopuolella tapahtuva opetus tai koulussa oman laitteen kautta tapahtuva opiskelu on niin kuin hyvinkin mahdollista.